Lasu, Hakanpää. 2 minuuttia menty ottelu toista erää ja nyt Vlad ja Karvinen pudottavat hanskat ja siitä sitten lähtee tanssi käyntiin. Katsotaan mihin suuntaan tämä menee. Ben Vlad ja Otto Karvinen, tämä parivaljakko lämmitteli toisiaan jo tuossa avauserän lopulla. Ja siinä todennäköisesti jonkinlainen tanssikutsu jo jaettiin. Ja nyt ensimmäisen kerran, kun nämä herrat toiseen erään jäälle, niin aika pitkään tässä väännetään. Edelleenkin linjatuomarit seuraavat, kotiyleisö rytmikkäästi syttyy taputtamaan. Ja tässähän on yksi tämän kauden ellei pisin paini jopa käynnissä ja vieläkin jatkuu. Löytyy kestävyyttä Vlad ja Karvinen tuolta. Ei tässä nyt mitään älyttömän mahtipontisia iskuja jaeta ainakaan vielä. Nyt on Vladin, nyt sitten lähtee Vladin oikea suora siitä. Ja vieläkin jatketaan. Nyt menee sitten Vlad jääpintaan ja tästä Otto Karvinen jää sillä tavalla niskan päälle. Siinä oli, voiko sanoa, vaikka ei näitä nyt mikään suuri tappelu ystävältä olekaan, niin siinä oli kuitenkin kunnon painin makua. Ja näin Vlad ja Karvinen päätuomista ulos. Sellaista tiistai-illan meininkiä. Avauserän lopulla tosiaan nämä katsotaan tästä vielä. Keskialueella mennään ja sieltä. Kyllähän tämä varmasti on avauserän lopulla aivan varmasti sovittu asia, nimittäin siinä nähtiin näiden herrojen välillä tuossa avauserän lopulla jo kamppailua.